Moi vaan kaikille, meikäläinen Master. Ja meikäläinen Glyffi! Ja me pelaillaan tänään Bridgesia Gagsin. Kyllä. Ja arvaa, ketä löysi just jo niin kuin nyt heti tarpeeksi noita ironeita tohon. Mä veikkaan, että sulla kävi aika monesti säkää niitten kanssa. Ja mähän vissiin ohjeistin sulle viimeksi, että miten sitä minerkittiä käytetään. Joo, sä ohjeistit viimeksi. Joo, hyvä. Osaat sitten ajaa sitä. Mä ajattelin, että miten me päästään täältä sinne kaivuun. No siinä hänen kaivoksi onkin jo. Never mind. Joo, tosiaan mä löysin jo 3 ironia. No niin, loistavaa. Sillä pääsee hyvin alkuun. Vieläkin tulisi timanttia vastaan, niin, niin. Se olisi aikamoista. Viime pelissä mä sain kyllä ihan kivat timanttikamat. Siinä mua syytti koko chatti vissiin puolaksi tai serbiaksi noin häkkeriksi. Noin, piti vähän heittää koblestone, kun mä löysin timanttia ja 3 rautaa. Niin. Siis ai, löysin jo timanttia. Mä löysin jo nyt timanttia. Mä toivon, että toi yksi sankari ei mene sinne, mitä mä sitten blokkasin. Okei, se ei joo, siis ne kannattaa blokkaa ennen. Joo, mä heitin sinne cobblestonea sinne tielle, että kukaan ei tajua lähteä itse katsoa. Rautapikkikin on periaatteessa kohta tulos, kunhan mä saan furnasen jostakin käyttöön. Nice. Oukaan, mä träkkäsin vain jos koalia. Arvokasta tavaraa. Rest in peace 30 sekuntia mun skanneri aika. Kyllä. Siinä on se mun crafting table. Saat käyttää sitä, jos haluat. Noni, loistavaa. Mä mainan äkkiä ihmisten lattiat tältä alta, että mä saan sitä cobblestonea ja saa furnasen tehtyä. Mulla näköjään olisi ollut tarpeeksi. Jos sä viät mut sinne, mulla on toi iron pick, niin jos sä viät... Missä nää oot? Tässä, takana. Jaa, nyt sulla on taas eri peruskin. Katsotaan, se olisikin täällä. Mä cobblestonea heitin ja toivottavasti toi jätkä ei löytänyt. Oliko se tässä peräti? Okei. Ei! Ei! Jaha. Oh, mikä ansa tää on? Oot päässä pois. Joo. Really? Oot päässä pois sieltä, mulla se on tuossa meidän yläpuolella. Mutta mitä ihmettä sä ollut ideana tällä jätkällä, kun tän teki? En tiiä. Kiva, kun mä en pääse... Joo, mä yritän tehdä... Joo, hyvä, mä pääsin ylöspäin. Joo, okei, mä tuun itekin tältä sitä äkkiä. Älä! Joo, mä saan ne. Saat ne, hyvä. Uusin on 3, mä saan timantti pikaksi. Noni, loistavaa. Joo, sit vaan tekee timanttipikkiä träkkäilemään. Huhhuh. Sä saat vaikka, hei Glyffi, ota sä toi. Vaikka sä löysin noi timantit, niin mä nyt... No ei, mä saan tämän rautashitin, niin tällä löytää ihan hyvin sitä rautaa lisää. Mä kyllä sitten, vaikka mä etin ne timantit, niin mä jaan niitä kyllä sit sun kanssa. Mä en oo niin asshole, että mä en jakais niitä. Joo, ei, kyllä tässä on hyvin aikaa löytää. Kun rautakamat ja timanttia löytyy, niin saa sitten, ei sit mikään kiire. Mitä nopeampi, sen parempi tietenkin. Oi, rautaa tuolla, ehkä. No. Mm. Mä en vieläkään ymmärrä, että mikä tuossa jätkällä oli ideana, kun se oli hirveän pudotuksen tehty. Pitäisikö tapauttaa meitä vai mitä sinne oikein? No diamond or a phone, oh god. No, se on muuten aika harvinaista se timantti. Siis no yllätys, mutta meinaa sillä tavalla. Viime matsissa mä kyllä löysin sitä ihan pilvin pimein. Joo, se... No niin, no, se on vissi munkista kiinni totta kai. Tässä muuten huomasin, mä en tiedä, että en ole koodia käyttänyt. Jotenkin tuntuu, että nämä oreet ilmestyessä nyt niiden lähelle, niin vasta sitten niin näkyviin oikeana oreena. Niin se estää kaikki X-rayt ja muut vastaavat. Hyvin mahdollista itse asiassa. Joo, ihan hyvä. Mä en ois tajunnut tota. Joo, mutta... mä oon kattonut pari kertaa, mä oon mennyt yli mainan niinku cobblestonesin kattonut, kun siinä on cobblestone, yhtäkkiä ne vaan muuttuu rautaoreeksi. Mä löysin taas lisää timanttia, mutta tässä oli vaan 2. No niin, no sekin kuitenkin miekan verran. Jomalle kummalle saadaan swordi tästä. No niin, tästä löytyy rautaakin oikein hyvin, niin päästään armor setelekin kohta, ehkä. Katsotaan, jos löytyy sisään. Ironin nyt on aika suhteellisen helppo löytää. Se on kyllä kieltämättä, sitä aika helppo löytää. Se ei edes tiedä, miten lähellä moni tippuu voidin äsken. Mä voin katsoa, aika lähellä. Kyllä. Tää on vähän, kun tää on tämmönen saarekemappi, niin tää on itse asiassa täällä on varmaan aika vähän loppujen lopuksi näitä resursseja. Voi olla. Ja siis, onko tässä vettä ollenkaan vai? Se mun mielestä siellä on ihan vaan voidialla. Okei, eli siinä ei varaa tippua ollenkaan sinne alas. Okei. Vaikka siis ensimmäisen kerran kun kuolee, sä saat respawnattua, mut kamat sanoo rip. Okei. Eli periaatteessa ihan hyvä, että tulee paljon... Ei, mä oon muuten ihan tässä. Tässä oli just timatti tässä. Mä oon tässä seinän toisella puolella. Katsotaas. Mä kuulen äänen, mutta mä en näe nikkiä missään. Siis ihan tässä. Pysy nyt paikallasi tässä. Jaa, sä olit yläpuolella, mä en nähnyt nikkiä ole. Mä katon käännän päätä joka suuntaan, että ei näy ketään missään lähistöllä. Kuuluu äänet vaan, kun menee palikkaan rikki. Täällä on kyllä tosi huono. No mä saan meille molemmille nyt ainakin miekat, mutta täältä niinku löytyy tosi huonosti timantteja. Joo. On onneksi täällä rautaa löytynyt, niin saa sen tää armorit. Mäkin oon kyllä löytänyt ihan sattumalta jonkun verran rautaa. No. En nyt hirveästi, mutta ihan sen verran, että näillä elää. Oi, näkyy tuonne takaisin, mistä me tultiin, niin pitää cobblestone heittää, kun porukka... Välillä on käynyt sille, että mä oon itse lähtenyt mainaamaan, niin porukka tulee niinku samaa sinne, tunkee samaan tunnelia ja vie mun resurssit sitä eestä. Mä sit suosittelen pitää shiftia aika lailla koko ajan pohjassa. Joo. Atseestä näkyy... Mulle meinas käydä jo accidentti. Okei, katsotaas. Oi, noni, rautaa löytyy.
Yes. Mulla on 19 rautaa. Tästä saa mitään. No, ei tässä siis koko armor-settiä saa, mutta kuitenkin jotakin aikaiseksi. No niin, tossa löytyi timantti. No niin, loistava. Siinä taisi olla, ei kun oli siinä enemmän, ne oli vaan silleen piilossa. Siinä, siinäkin oli 2, nyt mulla on niinku 6. No niin, hyvä. Pikku hiljaa. Siitä se lähtee, kohta on timantti fulli. No en usko, että saadaan tässä mapissa aina. No ei, toi tuskin, mutta kuitenkin jotakin kamaa. Nyt löytyisi vähän vielä, niin sit saatais jotain armoriakin, että, koska jos me nyt tehdään vaan miekat toisillemme, niin siitä jää sitten 2 ylittä niin kuin ylimääräistä. Jep. Olisiko koalia? No siellä sitä koalia ehkä löytyy. Ei, täällä on timanttia. Mä löysin kans. Sä voit tekin mainaa sen, kyllä. Aa, joo, niin itse asiassa voinkin, tulee heti tänne hakkaamaan timantti, niin timantti pikin. Mulla on jo 9 timanttia. Noni, loistava. Mulla tässä oli vissiin näköjen 2 ainoastaan, mutta kuitenkin sekin oli jotakin. Ui! Voidi tuolla, hups, äkkiä, en mä tiedä. Joo, mä tiedän, mulla meinas käydä jo pari kertaa noin. You cannot place blocks above void, eli mä voisin laittaa blokkia sinne, että se niinku häviää siitä. Joo, koska muutenhan sä voisit vaan mennä toisen saarelle ennen kuin ne rikkettyä alhaalla. Onneksi oli shifti pois. Meinas tippua varmaan. Joo, pelasti mun hengen just äsken. Ja täällä kun joku sankari on tulossa meidän luokse, sähä tänne tuu! Mä heitin koplestun, että sen ei näe. Tää on hyvä, kun nää ihmiset ei tajua, että mäkin oon täällä pelissä, niin joku kysyy, että tiedätkö semmoseen tubaan joku Master MCPV. Nikki toimii. Mm. Ei, mutta siis joku oli huutanut siinä lobbyssä, että masterkin on täällä, niin mä mietin, mistä ne se tietää? Se on se, kato, kun mä joinaan, niin mun pitää nopeasti diskusaa uudestaan, se niin kuin heittää mut takaisin normaaliksi kuolevaiseksi. Aivan, niin se ei pysyvä tuo Nikki tai se disku, se systeemi. Joo, se lähtee aina, kun tekee jotain uutta. Onko okay. Nyt on niin kuin timantit tosi lopussa täältä kaikkialta? Eikö tässä voisi periaatteessa ihan, en halua antaa kenellekään ideoita, mutta griefata sille, että hakkaa niinku blokit niinku toisen alta, se tippuu voidiin, niinku tiimiläisen. Voi, mulla on itse asiassa kerran tehty niin, mut vaan veteen. Okei. Okay. Joo, mä mietin vaan, kun täällä niinku, just kun ihmiset tekee noita ihmeen kuoppia, koska tässä voi näkö jotain damagea jostakin syystä tässä sekin on aika jekku, että ympäröi toisen tyypin ton furnasen, niinku omilla furnaseilla. Niin se ei saa. Tai niinku crafting table eli ja furnaseella. Niin se ei saa sitä tavaroita saa pois. Niin, ja kun se ei saa rikottua niitä, kun ne ei ole sen pistämiä. Miten ihmiset keksii näitä oikeesti? Mistä tollasia? Me voitais mennä pikkuhiljaa maan pinnalle. Säkin varmaan haluat sulattaa ne sun aeronit. Joo, just sopivasti itse asiassa Mä tuun sinne sun luokse. Ok, oho, katos. Mähän olin lähellä. Noniin. Mä teen kokonaan uuden uunin itselleni. Joo, mä tekin 3. Tein 3 uunia tossa, niin saa vähän nopeampaa sulatettua tuota tavaraa. Okay, montas timanttia sulla nyt on? 2. mulla on 1. Haluatko sä heittää ne mulle? Mä sitten väsään niistä meille silleen niin kuin tasaisesti kaikille. Montas sun takaisin? Mihin? No mä heitän sulle, että sen näytä luon kettään lähistöllä. Aina se riski, että joku juoksee siellä, kun on ninja ja vetää sitä maasta ja nauraa ja lähtee pois. Mä nyt ainakin teen meille molemmille miekat. Sitten mulle jää 7, eli jos mä tekisin kypärän, niin sit jää 2, eli ei. Ja jos mä teen kengät, niin jää Okei, eli mä en saa näitä silleen tasaisesti. No, ota itsellesi vähän enemmän tavaraa sitten, koska sä oot kuitenkin parempi PvP:ssä. Se on ainoa, mitä me saadaan käytettyä kaikki, on, että mä teen yhdet housut. No mä hankin meille vähän ruokaa. Joo. Ai niin, ja sit se mä heitän sen miekan ihan kohta. Joo, täällä mulla onkin rautaa sulamassa, niin sitä kohta saisi jotakin armoriakin tehtyä tältä. Tää oot, siitä. No niin, kiitos. Heipä midistä. Yes, no niin. Siinä mä voin sulattaa meille vähän safkaakin. Joo, nyt rautaa. Äkkiä, sekin hidas kone. Täällä on niinku 50 sekuntia aikaa, tää ei oo yhtään nopeammin. Mitä tonne pitäisi tehdä? Puhaltaa. Oh god. Mitä? No tämähän on ihan kohta loppu, tai meidän pitää kohta lähteä keskelle. Meillä loppuu aika. No niin, furnaset jotain vauhtia, hei. Mä sain 2 possun kyljystä. No niin. Laitan ne palamaan, sinne mä hakeen lisää aeroniita täältä alhaalta. Yes. No niin. Mulla on 8 aeronia, mä saan tehty itselleni nyt tästä vielä chestplatein. Onko sulla ylimääräistä ironia, vai sä et varmaan ole ehtinyt sulattaa? Mä en ole hirveästi ehtinyt sulattaa, mulla on tällä hetkellä 16 noita. No meidän ei edes varmaan tarvitse kiirehtiä midiin. Joo. Oottanut raussa, niin saa jotain ikkamaa tehtyä. Niin, mutta ei nyt jäädä mua rasittaa ihan tajuttomasti, jos niinku mun pari kertaa käynyt silleen, niinku, että peli on mennyt puoli tuntia ja sitten on kattonut, että missä omat tiimiläiset on, kun on ihan yksin ja kaikki on niinku vieläkin omissa saarilla maan alla. Joo, varmasti aika ärsyttävää kyllä. Lievästi kyllä. Löytyykö sulla chestplatea tai mitään muuta tavaraa? Mulla on chestplatea housu, mutta vaan niinku itselleni. Joo, okei. Okay. Eli mä teen itsekin tästä näin. Nyt mä saan itselleni tästä vielä kengät, mutta kypärää mä en saa.
Mutta tota, teet sulle kypärän tästä näin. Mä tein itselle chestplatea host myös. Siin mulla on... Tai mulla on yks iron nyt tän niinkun. Joo. Hetkinen. Tota, kengät näin. Hetkinen, mä heitän sulle vaikka tuota... Sun takana se on yks iron. Saiks se toinen sen? Mä taisin saa se. Tuo oli kyllä sen, just sen näköisesti tulee sen, että pitää itse saa. Mulla on kypärä sulle, jos tota tuut käymään vähän täällä kauempana. Juu, tässä olla. Joo, mä heitän vaikka tähän näin. Katon, tulee kukaan perässä. Ei onneksi. Välillä ihmiset on silleen, kun ne tajuaa, että siellä niinku tavaraa lentelee, niin pitää itse saa heti otettua sen. Onks sulla itelläs sulle toi? Kypärä. Mulla on 4 ironia. Okei, okay, no... Elikkä et... No lähetään vaan spawnille, sieltä saat kyllä. Joo. Let's go and win this game! Siitä vaan hypitään saarille. Mitä? Yks sieni taloja. Mä melkein tipuin. Noni. En sentään kummiskaan. Onko nämä sienet heikko? Näitä on ollut kovin heikko. Tässä sellaisia näkyy, että kovin nopea tuhoutuu. En mä usko. Ootko sä vielä perässä? Joo, mä oon tässä. Tota, meikäläinen itse yhden bridges. Mä... Tuva. Mä oon tulossa. Ei, yes. En oo vielä tippunut. Mene. Näin. Ootko sä? Sairaan nopeet. Jes, mä oon tästä takana. Nice. Siis... Koetetti itsellesi kypärä täältä. Joo, sai tapettua tuota vissi meidän tiimillä. Siis täältä on otettu jo kaikki. On, missä vaiheessa on täällä päässyt käymään? Ja kuka on päässyt käymään? Mä en tiedä, joku on ollut niinku sairaan nopea. No on näköjään. Kato, onko täällä yllällä mitään? Täällä joku pelaa täällä puun päällä. Käydään tappaa sen, se on varmaan se, kellä on kaikki. Mistähän me päästään tätä? Tästä vaan rakentamalla. Se totta. Nyt miten sä nyt turhaan etsimässä tietikä voi vaan itse tehdä cobblestoneja ja päästä tän ihan katolle. Me ollaan muuten, olemme viimeiset elossa kenties meidän tiimistä. Ollaan. Miten on noin nopeeta onnistu kuolemaan? Ihan mietin vain. Missäkään... Ah, se on siellä ihan ylhäällä. Joo, se näkee meitä, että se niinku odottaa meitä selvästikin täällä. Mennään vaan perään. Tehkö me tehdä, että mennäänkö tässä sille, että hajotetaan tää katto ja tota, mennään päälle. Okei, se tietää tismalle, missä me ollaan, se näkee meitä. No mä ootan vähän pieni tuumaustauko. Joo. Mä en pysty... nyt pitää etsiä niinku tie. Okei. Okay. Niin joo, se ei oo niin helposti, että... Ei onnistu. Se on varmaan jossain täällä keskellä, mä vaan hakkaan näitä. No. Ah, no tässähän voi niin joo, tässä voi tosiaan hakata näitä, niin pääsee nopeaa. Missäkään se keskusta oikein on täällä? Katotaas. Tästä varmaan tuota pääsee aika hyvin, okei. Okay. Ootko sä mun perässä? No mä olisin nyt pääsemässä sinne ylös. Mäkin on ihan just pääsemässä sinne ylös. Mä oon tässä, missä päin nää oot? Mä vaan rakennan täällä sisällä itselleni tietä. Okei, okay. Mä en näe sua, se tyyppi taas muuta mennä shiftiin. Veikkaasin, kun sitäkään ei näe. No nyt on tämmönen valkoinen kerros. No. Mä näen katon. Mä oon täällä katolla. Okei. Okay. Okei. Okay. What? Se häivis pois täältä. Mitä? Jätkä vaan häipy jonneksi. Ei ollut shifti, vaan se vaan kirjallisesti häipy täältä. Minnekään se? Miten siis pääsee pois täältä meinaa? Keräsi epäilyksen peikko semmoisesta jutusta kuin flyhacksi, koska se oli niin nopeasti täällä. Katsotaan. Niin nopeasti sai kamat ja niin nopeasti pääsi pois ja se taitaa olla just tuo, jatka. Onko? En näe nikkiä. Mä olen melko sata varma, että se oli flyhack, koska... Oi. No koitetaan nyt saada rekordilla, jos se lentelee jossain, niin mä saan heti pännättyä sen tämän matsin jälkeen. No niin, kokeillaan saat. Lähetään tää, ootko sä mun perässä? Joo, mä oon täällä. Lähetään tänne. No niin. Ei anneta sen häiritä, pelataan omaa peliä. Jes, nyt tulee nuoli. Bum, no ei sentään. En aio manata, koska se on aika ikävä, jos niin käy. Kyllä me voitetaan tää. Mä luotan meihin. Täällä on vettä. Sinne no. Oota, on siellä jätkä alapuolellassa. Jossakin tuolla päin. Mitenköhän tästä pääsis silleen... No tosta vaan niinku tänne. Joo. Hei, siinä on kaksi. Siinä on 3 jätkää. Yppää vaan siitä silleen tähän näin. Oi! Näin. Siellä on aivan törkeäsi jätkiä. No ei tää nyt ihan... Täällä on paljon punaisia ja yksi sininen. No, joo. Hyppää tähän veteen. Joo. Sitten mennään auttamaan tuota sinistä jäävä. Let's go! Punainen on yksin, punainen on yksin. Sillä on niin hyvät kamatkin, että pakko kuolla. Ripperino. Jaa, ei ollutkaan. Mitä se ei ole? No niin, nyt se tippuu. No joo, ihan sama. Sinne meni kaikki sen kamat, mutta antaa olla. Sit ylös, rakenna vaan itse. Joo. Olisiko tuota ruokaa heittää yhtään? Sorry. No, mä saan te... Ei kun ei oo, koska sienisoppa on vaan hiilijuttu, niin... Aivan, okei. Okay. No, sekin kyllä kävis. Mut... Mulla on kaksi... No joo, ota sä se. Joo, kiitos. Tai no niin, sä voit vaan hakkaa näitä... Ota nää... Sienet ja aina käytä sitä samaa kulhoa siihen. Okei, okay, joo. Näin. Saat siitä myös täällä on punainen. Täällä okay. On punainen. Joo, tappa se. Ai. Sori, osuin mä suhuun. Et osunut. Sä et edes voi lyödä mua, mä oon tiimiläinen. Okei, okay, mä mietin kuuluu ääni. Go away! Nice, varo siinä sun päälläkin on tyyppi. Backi. Joo, mä oon tullut takas.
Me ollaan saatu nyt jo kaksi tapettua. No niin, tuolla alhaalla on jotain tyyppejä. Alkaa tasottumaan tää pikkuhiljaa tää peli. Miten ne on niinku noin alhaalla? What? Ne on varmastikin niinku hakannut ihan sinne alas sitten. Tai sit ne vaan lentelee siellä, jos ne on se flyhackeri. Oota, nyt ne on tää. Ah, okei, ei. Ai takana jätkä, joka tuli maan läpi! Mitä? What? Takaa tuli jätkä, se niinku tuli mun ruudussa maan läpi päälle. Mä ehtin kuulla. Mä nyt jään spektaa vielä näitä sinisiä. Mä oon aika varma, että nää tota noin häkkää jollain tavalla. Katotaan. Sä oot tullut lagit tai jotain meikäläisen, mutta sit tosiaan tyyppi tulee yhtäkkiä hakkaamaan, katsotaan miten yhtä, niin maan läpi ilmestyy jätkä. Jos nyt näistä joku tekee sen virheen, että ne se lähtis vaan lentämällä, niin mä tykkäisin siitä. Katotaan. Noni. Nyt se spektaus. Spektaussota! Saatiin me jonkun verran väkeä tapettu. Saatiin me yllättävän hyvin ottaen huomattu, meidän omat tiimiläiset kuuli aika lailla heti, kun se silta tuli sinne alas. Lähtekääs nyt lentämään. Mä tiedän, että te lennätte, niin voitte te nyt lentää muutenkin. No okei, okay, no toinen ainakin rakentaa. No en mä sit loppujen lopuksi. Kyllä nää saattaa olla legit, en tiiä. Mut ne, se mua, tuliks ne oikeesti vaan sieltä maan alta niin nopeasti, kun se näytti, että ne on tuolla ihan alla. Mm. Ne vaan saattoi olla täällä luolastoissa ja sen jälkeen lentää ylös. Mut se nyt mä oon todella vaan, ei kun hetkinen, nyt mä tai arvaan mitä. No. Se jätkä, ketä oli ekana siellä edessä, se saattoi niinku heti, kun ne rajat lähti, niin se rakensi täältä niitten beisistä tän niinku taivas, täällä tosi ylhäällä menevän sillan. Aivan. Niin, tää oranssi. Ja sitä kautta se pääsi takaisinkin. Okei, no se saattaa selittää, joo. Joo, ei ne varmaan. Nyt mä venän kaiken sanani takaisin. Luultavasti olikin legittejä. Okei, ei aina hakkereita. No, mutta näille pitää niinku etsiä järkevää. Kaikilla on järkevä selitys, paitsi flyhackselle. Okei, kun siis itselläkin on tullut, kun on törmännyt näihin koodaajiin niin paljon, niin, tai niin monesti, niin sitä, miten sanoa, häipyy se usko sinne, että kuka on legittejä, kuka eikö. Se on niin vaikea, kun yhtäkkiä näkyy välillä jotakin tosi suspicioissa, niin yleensä on hakkereita, yleensä, ei aina, mutta yleensä. Mutta hei, mun mielestä tämä meni ihan hyvin ottaen huomioon, että meidän koko tiimi kuoli ennen kuin me päästiin tekemään yhtään mitään. Nimenomaan, ja saatiin kuitenkin ihan mukavasti pari tappuakin siitä ihan hyvin. Varsinkin niin tiimejä vastaan, niin sekin on oikeasti aika hyvä. Mutta hei, sä voit nyt, mä otin aloituksen, niin sä voit ottaa lopetuksen. Okei, joo, meikäläinen voi lopetella, joten tosiaan kiitoksia teille kaikille, että katsotte nämä videon tai mitä te nyt katsotte, joten molemmat vain yhden. Ja jos piditte näistä meidän videosta, niin heittäkää tykkäystä ihmeessä. Jos teillä on mitään kommentoitavaa sanottavaa, jättäkää sinne kommenttiluotaan jotain hienoa kommentoitavaa. Ja jos te meikäläisen kanavalta tätä videota tsekkailette, niin käykää myös Masterin kanava tsekkaamassa, ja se linkki siihen löytyy videon kuvauksesta. Yeah, mutta hei, meikäläisenkin puolesta se olisi nytten. Moi moi! Moro!